Munaruleti. Kahes näis munas on rangaistus, ühes näis ei ole mida paha. Okei, äie. Saadad keskimäise. Oot sa valmiin, bro? Joo, mä oon valmiin. Let's go! Syö se kokonaan vaan. Oliko siellä tää? Oh! Wasabi tän, bro. Jos mä syön tää, mä kuolen, bro. Miltä toi maistuu? Vittu pahalta. Miltä se tuntuu? Vittu pahalta, mä en pysty puhumaan. Aga nyt chilli. On chilli. Tuntuuks missään? Vähän joo. Nenäs, kurkus. Korvis. Korvis. Koska sä olit se äijä ja sä tuhosit ton munan. Kiitos paljon. Sneak, mysteerilahja. Mitä sä kelaat siellä siis? Mä en halua lapupuu. Avaa se. Katsotaanko se labubu. Mitä mieltä sä oot siitä? Haluatko näyttää se video? Mä voin näyttääkin, mä voin näyttää. Stepping on summertime. Tää on clean, tää on clean. Sairas. Kiitti haasteesta. Kiitos.